Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Mitenkäpä on? Haluatteko kenties lähteä katsomaan erästä herkkutilannetta? No jotkut ainakin ehkäpä. Ehkäpä. Joo, mutta hetkonen pienoinen, niin siitä niin. Katsokaapa, siellä on viilto vielä viimeisenä. Nyt sit pinkki viilto, come on. Anna pinkki. Joku premiumi, ei wildi viiltoa ainakaan. Come on. Oi perhonen. Tosi tärkeä. Todella tärkeä. Todella tärkeä. Juu. Semmonen. No, sieltä. Sinisiä vähän luikahti. 15 sipaletta. Joo, hunti oli startti. Sitten tähän äänet päälle. Jaa, mä oon tässä pyöritellyt jonkun aikaa ajattelin tommosen ylläripyllärin heti videon alkuun. Tokihan sitä täytyi toivoa, että sen karkan ylipäätään saa nyt sieltä, mutta sieltähän se tuli kuitenkin. Katsotaanpas vielä tätä, että pörähtelisikö sieltä jotakin herkkujen herkkua. Antaa nyt pikaspinneroisten olla päällä. Mä en hyvin pitkään tässä kerke pyörittelemään, mutta antaahan rullailla nyt jonkun aikaa tässä. Kiitoksia karkalle taas kerran. Löytänpä muutamat tarkistusjeggaset. Noin. Ja sitten eteenpäin. Seuraavaksi on vuorossa sitten Big Bass Mission Fishing. Näissä vesissä on isoja kaloja. 60 senttiä. Nyt se on 90 senttiä. No, mennäpä tuolla. Parikyt kiekka ja eikun let's go away. Big Bass Mission Fishing. Näitä onkin aika paljonkin erilaisia näitä versioita tästä Big Bass -systeemistä. Tarttees niitä Scattersoneita. 3 sipaletta. Ei tarvitse kuin pyytää. Katsokaapa sinne ylös, tulee luin. Nimittäin nyt. Noniin, joko nyt? Tuohon keskelle. Come on. Teasing is real. Teasing is real, guys. Dang. Eikun eteenpäin. Dang, eikun eteenpäin. Wild frames. Niinpä niin. Sepä juuri. 60 senttiä. Noin. Antapa ollakin noitten pikaspinnien päällä. Tästä nyt sitten 7000 kertaa panos. Kiitoksia. Ai, siihen olisi maistunut kyllä wildcardi nytten. Noni, siihen viereen. Yes. Nyt oli tärkeä, tää oli tärkeä. Kyllä. Oi, siihen nyt. Voi perkule.
Transformiin. Ja ei minne. Ei ees pikminiä tule. No. Eukk. Siitä yksi ja kaksi. Ja matka jatkuu. Giganttuuntsin pariin. 60 senttiä. Äänet päälle, pikaspinnit saa olla pialla myös, ja ei kun menotus. Tästä en ole vielä koskaan saanut sitä maksimihittiä, eli on sit 4000 kertaa panos. Ei oo vielä... luikahtanut. Noin. Voi, voi, voi. Siellä on X7 ja X3 ja aika mitä. Nyt tarvitsisi niinku yhden edes sen aloitussysteemin, mikä se nyt tässä pelissä olikaan. Tulee niitä vaiheja. Ei oo vielä yhtään tullut. Joo. Se lataa. Lataa. Ei oo vielä kertaakaan todellakaan tullut sitä wildi-systeemiä. Että tota... Joo! Taittaa giganttuuntsi nyt ladata tota akkuja iltaa varten. Paljon mahdollista. 90. Ja vielä naureskelet siellä. Siis ei tullut kertaakaan. Joo. Kyllä. Okei. Parikymmentä spinniä Garga 2, Reactoons 2 ja sitten vielä anteeksi, mulla on vähän kurkku käheänä. Mantala noitten pikakiekkojen päällä ja sitten vielä 20 tuohon peruspönttöön ja sitten pistetään pelit kiinni. No. Tarvii konneksioonia. Hyvä. Sitten. Vielä. Ja ykkönen ja energuutsi. Viirähmä. Lähteekö vielä uuteen nousuun? Sinne tulee oikealle vaiheelle. Äläpä nyt hyydy siihen vielä. Siihen se hyytyy. Siihenhän se hyytyi. Pikkeliä tulee vaillittua. Ja pöks. Näin mikkäästi. Tarkistus. Jiegat. Siihen pikku punosta. Ei minnekään. Harmi kun noi konnektas. Jos ei olisi konnektanneet, niin ruutu olisi tyhjentänyt. Joo. Pingit, painit. Konnektia. On
herkkua nyt. Tämä ei oo herkku kyllä. Tämä ei oo. Tulee sinne kaintia jonkun verran. Yks kappale. Siihen pikkukelu. Hyvä. Ja nyt sitten, hetkinen, oisko... Ei kun ne connect. Ja vielä yksi 20 sentin ja sen jälkeen pöntön puolelle. Viimeiset 20 kiekkaa tänne ja sitten pistetään pelit tota purkkiin. Pistetään jöröillä. Joo, tämmöset kuulkaas pyörittelyt. Tällä kertaa ei tässä nyt kuitenkaan koko saldo hurahtanut. Jäi vielä illaksi kiinni pitkä kuin sen. Toivottavasti jää vähän enemmänkin. Esimerkiksi tuplapinkit, jos pörähtäisi tulla, niin sinnehän jäisi silloin rapiat 1500 jörpelöä. No ehkä mä siitä nyt vähän jo kotiuttaisin. Kyllä. Minä toivottelen kaikille todella mukavaa viikonloppua. Ja sikäli mikäli pelailette, suuria voittoja, mahtavia kotiutuksia, upeita bonareita. Ja me palaamme kuulkaapas seuraavan videon parissa sitten uurelleen astialle. Niin. Näin nikkäästi. Tällä kertaa tällä lailla ja ensi kerralla sitten otetaankin muhkea kotiutus. Karka laittoi mulle viestiä, että vielä olisi jotakin herkkua tarjolla. Katsotaan, minkälaista herkkua. Kyllä sieltä jotakin on tulossa. No eipä kyllä. Eipä kyllä ihan mahottomia herkkuja. No, siniset taas. Jotakin. Kiitoksia. Tämä kaveri aina laittelee viestiä. Tarpeeksi hyvissä väleissä kyllä. Joo. Mutta, eiköhän mä nyt ollut tässä, niin mä nyt rupeen pakkailemaan tämän ja virittelemään tämän pätkän teille sinne katseltavaksi. Jäi vähän enemmän nyt hyväksi.